Nyt käy jo. No niin, nyt on kausi ohi ja tavoitteet täytty 99%. 100% jos olisi täyttynyt, niin olisi jo sievi kaatunut, mutta tämä kelpaa meille, että tämä oli päämäärä ja tänään oltiin Vaasassa. Vaasassa oltiin ja perinteisesti pelattiin paremmat pelit vieraissa kuin kotona, että mikä harmittaa vähän sinänsä, että meillä on niin hyvä kotiyleisö ollut ja runsaslukuinen, että olisi suonut, että olisi voitettu jo kotipelissä ja suotu niille nämä voitonjuhlat ja nousujuhlat, mutta tänään tehtiin se vähän vaikeamman kautta ja käytiin jo sillassa sinne toisella jaksolla ja noustiin 2-1 tappioasemasta 4-2 voittoa. Että iso kiitos joukkueelle kauesta, että pelaajia on vähän vaihtunut, muutama tärkeäkin pelaaja on tippunut matkalta pois tässä vuodenvaihteen jälkeen. Että sen jälkeen muutettiin vähän asioita, tehtiin joukkueena pikkusen paremmin, että yksilöitä tippui, niin päästiin tähän tavoitteeseen ja nyt otetaan vähän happea tässä ja katsotaan, pidetään päättäjäiset ja sen jälkeen ruvetaan miettimään ensi kauden asioita, että ei muuta.